Avaruusihmiset ovat samalla tavalla kehityksellisiä niin kuin mekin. Olennot, mitkä ovat olleet yhteydessä kanssani, poikkeavat varsin suuresti toisistaan. Kokoonsa, näköönsä ja muun olemuksellisen sisäisen rakenteensa johdosta. Osat niistä voivat tietoisesti liikkua oman tahtonsa avulla kohtuullisen suuressa määrin pitkin avaruutta. Toiset tarvitsevat aluksia, niin kuin mekin maan ihmiset tarvitsemme liikkumavälineitä. Nämä ovat sellaisia energiaolentoja, joilla on tahdon voima ja gravitaatio hallinta käytössään. Pystyvät muuntamaan itsensä suojakentät ja elämän virtapiirit yhteneväksi kaikkeuden virtapiireihin. Lisäksi nämä niin sanotut normaalit avaruusihmiset, jotka voivat olla varsin meidän näköisiämme tai poiketa hyvinkin paljon. Tietenkin mitä lähempänä maan ihmistä joku avaruusrotu on, niin sen helpompaa näillä on toimia keskuudessamme. Ja onhan tunnettua Raamatussakin, että siellä liikkui tällai uusia erikoisia olentoja heidän keskuudessaan. Mitä ilmeisemmin kyse oli avaruuskansasta. Puhuttiin Jumalan pojista, jotka vaeltelivat ihmisen keskuudessa.